suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Tää on vähän bensua sinne se mahtis. Sulla on suppari, Kissi. Ei oo kytkettä. No. Mitä mie tekisin sille subbarille? Se muuta on vähän se kahva. Pitää vaihtaa, sillä on uusi puolella. Tää on vähän tämmönen... Joo, vähän vaatti. Omanlaisensa. Ihmen tuota niin... Sisältä näyttää säilynne yllättävän niinku, että ei oo revitty. Kattohan siinä roikkuu niinku näissä aina, että se on löytössä niiteillä vaan sinne kiinni. Niin. Mutta ei pitääpä, ettei sitä huomu sille. Me ei meinasi tähän talven aikaan jotain tehdä tuolle sisustalle ehkä. Joo. En oikein tiedä vielä, että mitä. Joo. Pari ruostepaikkaa pitäis paikkailla, mutta ei mitään pahempia ei löytynyt. Joo. Niin alustassa? Ei alustassa, vaan täällä... Alustassa niin ihan pintapellissä. Tässä on tässä yllällä, se on tätä pitkä melkein. Me vähän peitin teipillä sieltä pahimmat. Joo, no ei vaikuta huippunoppeutti. Tuohon vaan jotta, jotka sit sain lopaisa. Niin... Kyllä, jos kyllä. Jos ei jaksa, niin pakkeliä vaan. Kyllä, niin. Nimenomaan. Tämä on tällainen vähän rottakuntoinen, mutta... Täh? Vähän tämmönen rottakuntoinen on, mutta näitä kun alkaa tuntua, että niin. Aika vähän alkaa olla näitäkin enää. No ei ihan hirveänä oo kyllä. Ne on varmaan kaikki ajettu paalli. Niin. Ja kun ei näitä nyt kai oo tuota mitä me joskus kahtelin näitä rekisteröintitilastoja. Niin. Eihän näitä niinku oo vuodessa monta kymmentä rekisteröitykään Suomeen. Ei. Ainakaan nykyään. Niin silloin näitä joskus aikanaanhan niitä oli pilvinpimme. Niin, no just silloin niitä 80-luvun ja 90-luvun rekisteröintitilastoja katoin. Niin. Niin huippuvuosi oli joskus, oliko se 8889, niin alta 100 silloinkin. Joo. Niin mä muistelin, kun tota joskus aikanaan jenkkiautto vuetiin, niin juurikin tämmösiä. Näitä farkkuja tuli vastaan niin mä helvetisti, että se potki pois eestä. Joo. Nyt ei enää niin hirveesti oo. Kyllä. Tässä ne on kunnon höpinä. Katsotaan se komisen käynti, kun tosiaan ryypinvaijeri ei ole vielä kiinni. Onko se tää kaasarivehe? On. Joo. Niin se pitääkin. Minkäs ikäinen tää on? 84. Aa, vittu, tämähän on sitten vielä niitä... Mieluille, että tää on joku lähempänä 90. Tämähän on sitten vielä ihan... 84. Vanahan liiton vehketä. Katsotaanhan lähtisi se tulille. Se saattaa vähän aikaa... Sitten on kuullut vitullinen vinkuna jostain nauhasta, mutta se häviää ajan kanssa. Nauhasta. Perusjenki. Tähän. Olettahan vähän kaasuakin tuosta. Onko se automaattiryyppi? Alun perin on, mutta kaasari on vaihdettu, niin pitäisi tota ryypinvaijeri, jolla on täällä. Ai niin, jos sitä täytyy. Pitäisi vetää läpi. En ole löytynyt oikein kunnon paikkaa, mistä laittaa. Joo. Kunhan jouttaa, niin kahtoo tarkemmin. Yrit. No. Kokeillaan vielä. No. Ai. No se on niin herkku tuo kasi höpinä, että huppuu. No mä mietin mikä tuo hihna tuolla vinkkuu. Se on varmaan tuo ilmastoinnin hihna. Joo, vilkasta kun mä pelli alle kanssa. Joo, siinä on kompurakki vielä yllättäen paikalla. Kyllä, se vaan ei toimi tuo magneettikytkin tuossa. Joo. Tuo toimii, kun me otin virrat suoraan akulta, mutta ei tuota relleltä ei tule virtoja. Ja mietin, onko se piuhassa, tässä piuhassa vikaa. Missä tässä on paineanturi? Jaa. En ole vielä tullut sinne asettaa. Tuossa. Joo. Entäs kun tuota yhdistää tämän tästä paineanturilta? No niin lähtökö? Silloin tietää se, jotta tuota, silloin on luultavasti järjestelmä tyhjä. Kyllä, no se pitää tahtoa. Joo. No nyt se alkaa vähän tyhjäkäynti tasoittua. Onko tässä, niin tässä on ne vanhan ajan liittimet, ne pienet liittimet vielä. Joo.
luottokone on, niin. Joo. Joo. Niin on nämä pienemmät. No niin hyvä tuo put. Hörppystä. Niin. Joo. Haluatko käydä ajelemaan? Tässä on muuten hyvä tää, kun me oon aina tykännyt, että se opi niinku tää ratin sylli. Niinku huomasit varmaan tuossakin Mersussa, niin me tykkään jo sille, että ratti on niinku sylissä. Joo, sillä oli aika allalla se kyllä. Niin oli. Tuo tässäkin muuten säättyy penkki sähkölle, jos tarvittu säättää. Säättyy. Missä tää? Ovessa. Ovessa on siinä. Tässä? Siinä. Pitäis toimia. Ainakin mie sain sen toimimaan jo kerran. Kyllä ainakin noin päin toimii. Sitten siinä on se. Ai niin, jota näin toimii. Joo. Mikäs tää? Enpä osu sanno. Onko se on joku... selkänojava? Voipi olla. Se on vähän... Onko tää niinku kolme istuttu? On. Oh. Joo. Se on kato, jenkki miettinyt vuonna 84. Onko tässä joku käsijarru? Ei, pitäisi olla vielä. Sillä on vaan parkki. Eipä olekaan parkki päällä. Joo. Vittu miten hyvää höpinä kuuluu. Tuo hommi on itse, kun täällä lähden, ihan peruuttanut tuonne nurmikolle tuohon pusikon virre, mikä on tuolla siun puolella. Joo. Tuolla ei tää olla mitään esteet. Ei pitäis olla. Taittuukohan se vielä? Kaipa se siitä mennä. Eikö jenkki ole kuitenkin kohtalaisen? Kohtalaisen? Tää on kuitenkin aika massiivinen tämä auto. Vittu, tuo on hyvä. Tää on niinku semmonen kunnon niinku vanhassa tai noissa jenkkielokuvissa. No ulinat ja kaikki ne kuuluu aseihin. Tuo keula on se kyllä massiivinen. Se on. Siinä on ihan alkuperäinen radio. Kyllä vain. Se vaan taitaa olla kytketty pois päältä, että toimii ton Pioneerin mankan kautta nykyään, mutta se on mahdollista laittaa takaisin. Joo. Tääkki olisi muuten hiljainen, jos ei tuo humpsutus kuulu. Niin. Helvetin hiljainen auto. Kyllä, paitsi nyt jos liian kovasti ajaa hidastessa, niin tosiaan kuuluu semmoinen pieni... Tai kovinkaan pieni, se aika massiivinen se ääni, mikä kuuluu semmoinen, kun ottaa rengas kiinni. Paljon tässä on tässä on, onko tää 5-litrainen kasi? Joo, 5-litrainen. Paljon tässä on niinku löyly? Nyt en oo ihan sata varma, mutta se on jotain 130 ja 150 hevosvoiman välillä. Joo, niin. Siltä se just tuntuukin, että kuutiotuumia on vitusti, mutta teho ei. Joo. Sitähän se on. Kato, amerikkalainen tehnyt tämänkin moottorin siinä mielessä, että tämä on se moottori, mikä on pieniruokainen. Niin. Ei oo klappi ohjauksessakaan kyllä. Ei ihan hirveesti. Yllättävän No minusta ei oo kyllä niinku käytännössä ei mitään. Minulla on tämmönen, ei ollut farkku vaan sedanikapri se ollut aikaisemmin. Siinä oli paljon enempi. Joo kyllä. Niinku mulla kyllä se Cadillac, se Fleetwood. Se oli vittu näin. Joo. Sai pyöritellä niin ei tapahtunut mitään. Ja sitä sijaitettiinkin sitä simpukkoa, mutta ei se oli varmaan niin kulunut, että ei se muuttunut miksi. Niin tässä on niinku mailimittari on tuossa ja sitten on kilometrit nuo. Mailimittari on siinä isommat numerot tuossa. Niin. 140 on niinku huiput. Ja vilkku on semmonen tosi, että sitä saapii vähän painaa ronskimmalla kädellä. Joo. Mutta eikö ookin semmonen aika, kun ilmapatian päällä olisi siis... verrattuna vaikka tuohon Mersuukin. Se on todella paljon jämäkämpi auto kuin mitä tämä. Niin. Niin siis tää on... Tämä keinuu, niin. Niin. Kyllähän tuo höpinä, niin väkisin vettää suupieliä niin kuin jotenkin tuonne korviin. Oletko se paljon tällä ajan? No suht vähän. Odotin, että olisin ajanut enemmän nyt kesän aikana, mutta olen minä kuitenkin käynyt. Joo. Pyörimässä kylillä. Ja se mikä näissä jenkeissä on mukavaa. Kun tullut toinen jenki vastaan, niin saapii lapaa pystyssä olla. Joo. Sama kuin karavaanareilla. Niin. Onhan nyt se. Nyt alkaa sitten kun vähän vauhti, niin jo suhisemma.
Joo, kyllä. Ja meillä on nämä ventit auki. Taittaa olla kyllä. Kun ilmastointi ei tosiaan pelitä, niin pitää olla nuo. Mm. Onhan se jenkki on niinku... Jenkki on jenkki, hyvässä ja pahassa. Että mm. Siinä on niinku hirveästi hyviä puolia, mutta on siinä vähän vitusti huonoja. On, kyllä. Yllättävää, että pelloko nuo sähköikkunat nuo? Kyllä. Se on muuten aika... Takaikkuna ei tai tuo bänkärin puolella toimii, mutta muuten toimii sähköikkunat ihan, että... Joo. Todistusaineistuna tässä, että siinä on nappula ja se aukkeuttu ja sulkeuttu. Mutta tosiaan minun mielestä tämmöisessä jenkeissä se kaikkein mukavin asia on tuo äänimaailma. On se kyllä. Ja sitten on sitten tämmöinen vähän lunkiajo, että ei ole semmoinen kiire mihinkään. Niin. Niin, kun eihän näkään mitään urheiluautoja ole. Tuo hyvä tuo merkki tuli keulalla. Eikö se tuonkin johonkin vuosimalliin jättänyt? Vai siirsikö ne sen tuohon niinku eteen? Ilmanvastuksen niinku taloudellisuus ajattelun pohjalta. Jotta me oli lukevina niin semmoista tuolta netistä. No, en yhtään yllätys. Kaprisista. Pelloako polttoaineen mittari? Joo. Taitaa aika tyhjä olla. Vittu, tässä pelloo kaikki. Joo, minun vähän pelottaa, että kun en ole tuonne alle hirveästi vielä päässyt kahtomaan, että onko miten missä kunnossa tuo on tuo runko. Mm. Että kunhan se olisi se runko hyvä, niin me on tyytyväinen. Niinpä. Niin kuin tämä rungollinen vähessä, mulla ei ole hirveästi merkitystä. Ja se keneltä minä ostin tämän, niin hänen mukaansa pitäisi olla kova runkonen. Ja mitä mistä sinä pääsin tökkimään, niin ei se ainakaan laholta tuntunut, mutta... Joo. Tää on kyllä myös jenkiksi hyvä aihe. Siis ei oo oikeesti tuota välystä tuossa ohjauksessa ja männö suoraan. Kyllä oli itselläni vähän semmonen aikona, että en millään haluis farkkua. Niin. Tämmöstä, mutta niin jotenkin vanhemmiten on sitten mieli muuttuna. Niin. Aukkiko muuten tuo takalasi sähköllä? Joo. Ja pello vielä. Kyllä, se on tuossa vaihekepin takana on tuo se. Joo. Nappula, eli tuolla. Joo. Ja tää on yksi mistä tykkään, että tää vaihekeppi on tässä. Joo. Se on kanssa, siinä on oma fiiliksensä kyllä. Mm. Ja myös tässä on niinku hyvä, että sinäkin E-Mersussa 212 on. Tietysti se ei ole tämmönen, se on pienempi. Mutta on se jotenkin niinku käyttömukavuuden kannalta. Sitä niinku hirmu helposti nytkin kun S-llä ajoin, niin jo tuossa kun rupesin peruuttamaan tuohon pihaan, niin rupesin tästä ehtimään sitä vaihekkeen. Mutta se on joten niin, kun tietysti kun ratissa on käet, niin se on niinku helppo tuosta. Kyllä. Ei ole ollut mitään yllätyksiä tässä, ei vissiin. No ei nyt oikeastaan. Muuta kuin se, että olevinnaan piti olla reikä tolle ryypinvaijerille jossakin, mutta en ole vielä löytänyt. Että pitää varmaan ryhtyä siihen porraa uuden reijän vaan. Joo. Niin tää on kovat penkit on tuolla. Joo. Joo. Kovat penkit on takana ja... 6 hengen auto. Kyllä. Tai no siis kolmellehan se on ja sitten 3 on väliaikaisesti. Niin, niin se on se, joo. No semmonen yllätys oli, että jostakin vuotaa vettä tuonne takakonttiin. Varmaan ikkunan tiivistet on huono, että ne uusi, mutta... Joo. Eikös näihin ossikin se on melkein ilman jenkeistä? Suopi varmaan ja Suomestakin ihan suht järkihintaa saapi. Joo. On näitä alan liikkeitä, mistä saapi sitten kunnostettua ja uutta ossaa. Joo. Spandex-ohjusmännö. Katsoi meitä paheksuvan. Loi paheksuvan silmäksi. Tuo on kyllä se jännä, että mitenkä tuntuu, että jousitus jostain myös sivulle päin. Niin, meillä kans panin merkille tuota. Vatkon vaan tuo peräpikkusen sivuuttaa suunnassa. Kyllä, mutta väittäisin, että joka ikinen kaprise, mitä minä olen ajanut tekemään samaa. Joo. Mutta voihan se olla, että minä muistan väärin, että siellä on jotain, mitä pitäisi uusia, mutta... Joo.
Mieto sen ottaa ensimmäinen Capri se, mitä on ajanut. Yksi Pariisi ennen meillä oli. Eikö se ole käytännössä sama auto? Käsittääkseni se on aika lailla sama auto. Mutta siitä ei ole semmoista mielikuvaa. Se oli niin lyhyen aikko ja emme sillä monta kertaa tai jokka. Siinä ei pelannut mikään. Takaikkuna aukasit, niin ei noussut ylös. Se ei tuossa takaikkunassa pelitä, että se ei mene ihan täysin alas asti. Niin sitä ei saa sitä takaluukkua aukastua silleen pick-up-tyyliin. Joo. Kun siellä on se anturi pohjassa, mikä havaitsee, että ikkuna on täysin auki, niin sitten se antaa sen. Jalopuuta on kaikki. Ihan selkeätä jalopuuta. Vähän veikkaa, että semmonen jalopuu kuin plastic. Ei voi olla, ei voi olla. Plastic wood. Jylhästä amerikkalaisesta muovimetsästä. Se on tehty tuosta, mikä se on se jättipetä ja mikä vittu se jättipunapuu, kun se joku, mahtuu autolla niin, ajamaan läpi. Joku semmonen, niin siitä se on tehty. Tämähän on myös aika leveä tämä, että tää oli jotain 2 metriä. Katoahan, kun siellä varusmiehet istuu. Niin, no istu. Onko se Putin on tulossa? Kysyn nyt. No se kasvat on jenkillä ajotyyli semmonen, että ainakin kaupungissa sen kun saa kerran vauhti, niin ei tarvii kaasua hirveesti painaa. Joo, kyllä, että se männöö massallaan tämäkin. Maantiellä tää ei varmaan mitään ihan tähtitieteellisiä vie. No ei se maantiellä vie tota... Mitähän me voisin valehella? Kyllä se siis 10 litraa, jos oikein varovasti ajaa maantielle, niin saattaa mennä. On siinä aika kevyttä ohjaus. Ei se ihan sormella. Ei kyllä ihan. Kyllä se sormellakin. Se on pitänyt kato amerikkalaiselle perheäidille laittaa tota. Niin ja sille plösöö isälle kanssa. Niin. Että, kukaan sitä nyt kehtoo vapunnoa, jos on kerran tota, niin semmosen voi tehdä mitä ei tarvi. Siis omia voimia käyttää. Eihän sitä. Kaupassakin voi mennä semmoisella sähköskootterilla. Niin. Niin siinä on volttimittarikki on tossa. Pitäähän se kato olla, että tietää, että kannattaako se yrittää käynnistää. Valot on vielä. Se on vasemmalla puolella. Tässä. Joo, siinä. Noin. Tää on hyvä tässä, kun tässä on tämä. Nyt se lähti kumpaan. Joo, se on lämmin kone nyt. Palaa mun alta. Siinä joka siinä elosissa syttyy tuon Fasten Siebelsval. Sekin on, ei ole monessa. Ei ole edes, ei mutta ei muuta edes Mersussa ole. Mietihän tämän vuosimallin tota, Neuvostoliiton autoja, mitä ne olleet. Nehän oli niinku kehitystä todella paljon edellä. Kyllä. Tuota, länsimaita. Aivan mahtavia autoja verrattuna mihinkään mitä lännestä oli siihen aikaan tullut. No siis mullahan oli 2106 Lada. Ja 70-luvulla kohan ne aloitti sitä valmistamaan. Ja vielä nykyaikanakin tismalleen saman näköinen. No vittu, 2000-luvulla pitkällähän ne on sitä. Nykyään kai eivät ennen tie, mutta pitkälle 2000-luvulla ne teki niinku sitä samaa koppia. Tietysti tekniikka pikkusen päivittyy niinku ruiskutekniikaksi ja muuta, mutta tuota, eihän se silloin varmaan niinku 80-luvulla vielä, tai niinku 80-luvulle asti, niin ei se varmaan silloin juurikaan länsiautoille hävin niinku, no, 80-luvun ala, kun sanotaan, että ehkä 80-luvun lopulla, niin rupesi kyllä jäämään. Ja jos vertaa niin kuin johonkin tuota, pimppiskorolla ja näihin, niin eipä ne sen kummempia kyllä ollut nekään. Ei. Se niin minusta on jännä, että 1200 Lada vaikka. Samat kulutuslukemat kuin tässä autossa. Niin, se on kyllä. Mutta eikö se ole perustu siihen ikivanahan Fiatin moottoriin kyllä. Johonkin? Niin, eikö se ollut 126 Fiat vai mikä se oli, mihin se on? Niin. Mikä se on lisenssillä valmistettu Neuvostoliitossa? Niin johonkin. Johonkin semmoisen se vissiin perustuu. Vanahan kuitenkin. Vanahan tekniikka. Siellä on pantu ihan kunnon pultti tuo. Kyllä. Mutta siellä on oikea auto tuolla taustalla näkyy. Että... Niin tämä. Kyllä. Se on sitä ruotsalaista insinöörityötä. Sitä nimenomaan. Se on pelannut sen... keittämisen jälkeen. Kyllä. Joo. Mitään ei ongelmaa ollut. Tuhoja. Ei näköjään. No se on kyllä
Flektin kun vaihoin, minkä siihen toit, niin tota, se on pelittänyt. Mm. No niin. Se on kyllä hyvä. Ei tarvii sen isompia remonttia tehdä. Toivottavasti. Tässäkin on tuota niin, tää seisontajarru niin kuin pitääkin. Joo. Oikeissa autoissahan se on tuolla. Kyllä vaan. XC90 Volvossakin muuten on tiedä. Onko? On. Semmosta en oo ikinä ajanut. Joo. Se on kyllä paras Volvo, mitä minä olen ajanut. Se minusta niin kuin tuo Ekakopan XC90 niin kuin no ajoi niin kuin mukavuudessa varsinkin pieksen ja äänimaailmalta niin kuin jopa V90. Joo. Ainakin niistä, mitä minä olen ajanut. Kun jotkut väittää, niin kuin, että se V90 ei ole melus. Mutta minä olen ajanut kolme. Ne kaikki oli ihan vitunmoisia mökäpesiä. Ja se oli niin kuin se syy, että miksi minä en voinut sitä Volvoa. En voinut ajatellakaan. En voinut hyväksyä sitä, että vittu niinku uutena auto maksaa 50 tonnia että, tai ylikki. Että siinä on tuommoinen niinku ajomelu, rengasmelu. Se on kyllä iso asia, että jos auto on kallis, niin silloin sen ei pitäisi olla melusa. On. Ja kun se on niin perusasia, se, niinku se melu. Että se vaikuttaa niin paljon siihen ajomukavuutta, ainakin niinku omassa maailmassa. Joku muu voi olla tietysti eri mieltä ja sopii ollakin eri mieltä, mutta se on oma mielipide. Kyllä vain. Joo, kivaa peli se on.